Mikko Ruutinen ottaa kiekon ja tästä rauhoittuu Kalpan ylivoimaa. Kuvio jauhamaa Nousiainen. Ja Ruutinen, Nousiainen ampuu ja paluukiekko ja siellä soi! Nostamaan. Sitten palas Sebo keskikaistalle ja sieltä ampuu Klementti ja ampuu illanen ensimmäisen maalin. Kalpan Klementti pääsee väliin, lähtee iskemään vastaan. Keränen pääsee lurittamaan ja lurittaa vielä Ryystönen kiekko yläpesään, niin sieltä Kalpa vaihtaa lukemiksi 2-4. Yeah.
pääsee ottamaan kiekkoa matkaansa. Järvinen sen ottaa. Ja sitten Klementti lähtee nousemaan ja alustaa maali!